Missä ovat? Lili, mene sinä ja avaa se! Oi, tämä on iso mehukas vesimeloni! Avaa se, panda! Tietysti, Oi, Grace, minulla on toiteen. vesimeloni! Aloitan syömään sitä. Vau, sitä on hauska syödä! Katso mitä sain, panda! Pelästytätkö minut, Lili? Tein tämän todella täydellisesti! Todella... Mahtavaa! Selvä. Katsotaanpa! Voi kuinka herkullisesti Lili syö vesimeloniaan! En vain voi syödä tätä kokonaan. Se on niin hyvää! Voi yök. Hän on tehnyt sen täysin reilusti. Moita. Onko tuo vesimeloni? Lili, olet ihan halkeamaisillasi. Vau, Vida! Sinun vesimelonisi ei olekaan niin yksinkertainen kuin miltä se aluksi näyttää. Mahtavaa! Minulla on maailman paras vesimeloni. Voi, siinä on paljon mahtavia herkkuja. Haluan syödä kaiken. Anna minun kokeilla, Vida. Sinä unelmoit, et saa mitään. Tämä on minun vesimelonini. Se laskeutui suoraan päälleni. Minulla on hieno vesimelonikypärä. Anna minulle pala siitä. Oi, hyvä. Avaa se, Vida. Mitä? Se on dynamiittia. Voi ei. Oi! Mitä siinä on? Voi! Se tuoksuu niin hyvältä! Oi! Se on suklaata! Se on todella hyvä! Oi! Hyvä! Olet onnekas! Haluan syödä kaiken! Jokaista viimeistä palaa! Mä haluan syödä kaiken! Leikataan puulanka! Ymmärrätkö? En! Auta minua! Peitetään dynamiittisen kiillolla. Siinä se. Ja piilotetaan se pöydän alle. Luulen, että selvisimme siitä. Ei, rouva, oi voi. Voi ei! Oletko kananfani? Joo, kyllä. Näytän hauskalta. Mitä luulet? Mitä meille on luvassa tällä kertaa? Mikä tuo haju on? Joo. Tiedätkö mitä? Onko chiliä? Vedä kakka pois, Lily. En halua oksentaa. Vihdoin pääsin siitä eroon. Voi paska. Lelekasvot. Katsotaanpa mitä minulla on. Onko se kakkateetä? Otetaanpa tarkempi nuuhkaisu. Se tuoksuu hyvältä. Mennään pippurin perään. Oi, kyllä. Toivoisin voivani syödä palan. Teta, voinko saada palasen, kiitos? Ei ikinä. Jatka uneksimista. Oi. Luulen tietäväni, miten opetan videolla. Nauha. Oi, tämä on niin hyvä. Hei. Auta minua! Hän haluaa syödä. Totta kai, ajattelin. Nyt olen Tämä herkullinen. on minun. Ääni. No niin, mennään. Mitä tää kaikki on? Outoa. On vain yksi Tapa selvittää, mitä siellä sisällä on. Jep. Avataan se. Lämpömittari. Se on oikea, mikä tarkoittaa, että planeetta on... Minulla on Jep, joitain suklaakastike. herkkuja. Hei, tämä on tosi hyvää. Au! Pussi on mahtava. Mitä teen kuumemittarini kanssa? Se on niin herkullista. En voi lopettaa. Voi luoja. No, olin valmis. Niin onnekas. Tämä on vieläkin maukkaampaa. En halua tehdä sitä. Hänellä melkein oli kaikki. Voi, todella hyvä. Voi, jopa karkkeja. M&M's. Pidän siitä. Ja laatikko.
Sen voi myös syödä, eikö vain? Voi! Tämä on niin hyvää! Nam! En voi olla rakastamatta sitä. Meinaako hän syödä koko laatikon? Se oli niin hyvää. Mikä on? Ihoni kanssa. Okei, nyt lääkärilaukkuni on kätevä. Otetaanpa parempi lämpötila. Meidän pitäisi kuunnella häntä. Luulen, että meillä on diagnoosi. Ja minulla on väriliitu. Tehdään se. Ja nyt tarvitsemme erikoisvoidettamme. Juuri niin. Ja nyt tarvitsemme erikoislaastareitamme. Juuri niin. Kiitos. Mahtavaa. Kiitos, Lily. Ai niin! Mitä? Mahtavaa! Ole hyvä. Lopulta tästä mennään. Mahtavaa. Mitä Sushille tapahtui? Siinä se. Aloitan. Kasta kastikkeeseen ja laita se suoraan suuhun. Niin hyvää. Niin herkullista. Hei, Lily, katso. Katso kuinka siisti voin olla. Miten voit? Okei, minä menen hakemaan sushini. Oi, tää on niin hyvä! Oi, luulen, että syömäpuikot ovat... Se on mahtavaa! Vau! Suklaaseen kastautuminen! Nauttikaa! Oi, sitä on inhottava katsoa. Oi, lisätään enemmän suklaata. Oi, minulla on wasabi-teetä. Melkein unohdin sen. Se on aika hyvä. Mutta jokin on outoa. Mitä he sanoivat? No niin, minä olen ensimmäinen. Vau, nuo ovat herkullisia siipiä. Maista ja jaa. Hänellä on jumalten Ai, ruokaa. et ole tehnyt meistä ruokahivistelijöitä, mutta minä olen. Jonglööraitten siivet kyllä. Kirjaimellisesti kyllä sinä. Okei, selvä. Oh, herkullista. Hei, Theo, katso mihin heität. Ai, se sattuu oikeastaan. Okei, nyt on suuren taistelun aika. Odota, Peter. Hyökkään sinua. Haluat tapella? Selvä. Hyvä, Lily. Helppoa! Sinä pyysit sitä, ota et tuo! Et voi voittaa! Kitty Bob! Oi, kanasikin on kypsää. Ja tää on minulla niin on hyvä. Syötävä kori! Tykkään siitä! Kyllä! Ashley, tässä on Kira. Hauska tavata. Ilo on kokonaan minun. Niin, unohdin mainita, että Kira on zombi. Rakkaani. Kira on vieras. Emme syö vieraitamme. Kira vitsailee. Kira haluaa maalata tekopureman. Kira sitten maalaa zombiviruksen. Hyvä on, Kira. Ole varovainen, Ashley. Näettekö? Hän puri minua. Nyt minusta tulee zombi. Kira pilkkaa. Pitää hauskaa. Rentoudu, Ashley. Haluat vegaanizombin? Hän syö vain hämähäkinseittejä ja pastaa. Kiitos Jumalalle. Hei, outo ja karmiva asia. Kira valmistaa Ashlyn nukkumaan. Kiitos, Kira. Mutta olen kunnossa. Toivottavasti hän ei vaeltele koko yötä. Olen jo väsynyt häneen. Tämä on vapaa-aikaani ja haluan olla rauhassa. Mikä tämä on? Näyttää. Yäk. Onko tuo maata? Ben, katso mitä tämä hirviö teki.
Kira. Kira toivottaa Ashleylle hyvää yötä. Kira on zombi, mutta Kira on nainen. Ja naiset kysyvät aina, ovatko he kauniita? Ihminen Ben, sano Kiralle, onko hän kaunis? No, luulen niin. Alentaa itsetuntoa. Anteeksi, kulta. Teemme asialle jotain. Aion tehdä sinusta huippumallin. Kokeile tätä. Nämä kengät saavat sinut näyttämään puhua? kauniimmalta. Ymmärrätkö? Kira kaunis nyt, kuten Kim Kardashian. No, onneksi Kim ei kuule tätä. Ei se kuitenkaan ole niin huono. Kokeillaan jotain muuta. Ei, laita vähän meikkiä. Sen pitäisi auttaa. Kira ei osaa meikata, mutta Kira näkee lehdessä, miten tytöt käyttävät meikkiä. Kira yrittää olla kuin he. Sitten Kira on kaunis zombi-prinssille. Nyt Kira on kuolleiden kuningatar. Hei, miten voit? Olen kuollut. Entä sinä? Kira! Mitä haluat, Ashley? Ashley, sinä kuolla? Ei, hölmö! Se on vitsi! Mikä sääli? Odotin sinua kuolleena. Se olisi ollut parempi. Luulen, että olen sairas. Voi, Kira aivastaa kovaa. Ben ei saa nähdä Kiraa sairastumassa tai Ben on vihainen, koska Kira ei koskaan käytä hattua ja on sairas. Kira voi olla sairas, mutta silti älykäs. Mikä tämä on? Kira, tämä on ällöttävää. Sanoin sen sinulle aiemmin ja sanon sen nyt. Pidä räkäsi kaukana kaikesta. Jumala, miksi olet tuollainen? Kira, haluatko lounasta? Kira kokkaa Benille maukasta. Hyvä. Olen nälkäinen. Voisin syödä muutaman munan pekonin kanssa. Munat ovat hyviä. Kira kokkaa ilolla. Aivan niin, Ben. Sinun pitäisi miettiä kahdesti ennen kuin opetat Kiralle, miten käyttää internettiä ja näytät hänelle uskomattomia YouTube-kanavia, kuten meidän kanavamme. Kun olit poissa, Kira oppi paljon siltä kanavalta. Hän oppi myös pilailun taidon, joten älä epäröi. Hän ei ole enää tavallinen zombi. Munat ovat tulossa, ihminen Ben. Äläkä unohda pekonia myöskään, Kira. Ei ole pekonia parempaa kuin aivot. Tietysti aivoja. Mitä Kira on keksinyt tähän erityiseen tilaisuuteen? Joten kun seuraavan kerran näytät Kiralle, miten tehdä kepposia, ehkä sun pitäisi ensin käyttää aivojasi. Kira kokkaa maukasta, munia lihan kanssa. Nauti, ihminen Ben. Mä luulen, että aion oksentaa. Suuri tyytyväisyyden merkki. Hyvää. Ashley tulee tänään. No, ja kuten aina he aikovat katsoa uuden kauhuelokuvan. Syödä popcornia. Kuulostaa aika hyvältä. Ellei talossa ole vallaton zombi, Kira, ovela zombi, ei jätä käyttämättä tilaisuutta tehdä muutamia kepposia. Hautaa käsi syvälle maissiin ja odota, että vieraasi löytää karmivan yllätyksen. Vau, ehkä meidän pitäisi katsoa komediaa tai jotain. Ei ongelmaa, ihminen Ashley. Paljon ruokaa on tulossa sinulle. Tässä, ystävä. Kira haluaa, että syöt hyvin. Oi, kiitos Kira. Olet kaikkien aikojen paras zombi. Kyllä, ihminen Ashley. Kira on myös parempi tekemään vitsejä. Hyvä on, Kira. Pidätkö piloista? Annan sinulle piloja. Tehdään pila. Ihmisen ja zombin pilahaaste. Vahvin voittakoon.
Kaikki tytöt pelkäävät hämähäkkejä ja olen melko varma, että zombit eivät ole poikkeus. Voi luoja, Kira, sinulla on hämähäkki olkapäälläsi. Ei, ihminen Ashley, se ei ole hämähäkki. Mutta tämä on hämähäkki. Elää ihmisten keskuudessa opetti varmasti paljon Kiralle, mutta ei kaikkea tietenkään. Esimerkiksi hänellä ei ole aavistustakaan siitä, että hammastahnan täytyy aina olla valkoista. Eikö olekin ilmeistä, että hampaiden harjaaminen veritahnalla on paljon tyydyttävämpää? Tuntuu kuin sinulla olisi herkullisia aivoja. Kyllä. Ihmiset ja zombit ovat hyvin erilaisia. Ihmiset pitävät raikkaasta minttuhammastahnasta ja zombit himoitsevat verta. He eivät voi sopia mausta, mutta ehkä he voivat silti sopia väristä. Todella toivon, että tämä hullu on vielä unessa, jotta voin harjata hampaani rauhassa. Mitä tämä on? Verta! Voi Kira, nämä zombin karmivat yllätykset herättävät paremmin kuin kuppikahvia. Jos Ashley todella haluaa pilailla Kiran kanssa, no, hänen täytyy käyttää aivojaan. Ymmärrätkö? Ja se tarkoittaa oikeita aivoja, tai ainakin jotain, joka todella näyttää aivoilta. Söpö ja mehukas. Täydellistä. Ei, ihminen Ashley. Mitä? Oletko sinäkin zombi? Ashley, aivojen syöminen on hyväksi. Se tekee sinut vahvemmaksi. Olet oikeassa, Kira, mutta se on parsakaalia. Muuten se on todella hyväksi aivoillesi. Hei, huono parsakaali. Kuten haluat, enemmän minulle. Mikä minulla on? Olenko muuttumassa zombiksi? Mutta pikemminkin oudoksi zombiksi. En usko, että haluan aivoja, haluan matoja. Hei Kira, olen nyt yksi teistä. Oi zombi, odota. Miksi Kira pelkää zombia? Kira on myös zombi. Mutta ihminen Ben on outo zombi. Miksi Ben ei syö aivoja? Miksi Ben syö matoja? Yksinkertaisesti, koska ne ovat melko maukkaita. Varmasti parempia kuin vanhat ällöttävät aivot. Tässä sinun pitäisi kokeilla niitä. Sen sijaan, että pelkäisit zombeja, sinun pitäisi yrittää pilailla heidän kanssaan. Se on hauskaa. Anna heidän tietää, että nokkela huumorisi ei voi alistua edes elävien kuolleiden. Ja lahjat vaativat rahaa, mutta miksi käyttää sitä, kun on ilmapalloja? Salli minun nuts. Hei, mitä sinä teet? Luota minuun. Tämä on yhtä hyvä kuin ne alkuperäiset kotelot. Oh, ja nyt jotain hieman jännittävämpää. Sainpas! Hei, mitä tapahtuu? Näyttää siltä, että Jess päätti laittaa hiuksesi tänään, so näyttää aika hyvältä myös. Odotahan vain, Jess. Jonain päivänä heräät kaljuna. Seuraavassa kepposessamme Mike muuttuu väliaikaisesti taiteilijaksi. Fobiat eivät ole terveellisiä, joten olen päättänyt antaa Zoelle altistusterapiaa. Vaihdatko rooleja? Ja hyvää huomenta, potilas. Katsotaanpa, miten tämä sujuu. Vastustusta terapiaan? Vai mitä? Älä huoli, Zoe. Tohtori Mike parantaa sut hetkessä. Ilmeisesti tänään on minun ja Natalien vuosipäivää. Ajattelin ostaa hänelle kukkia, mutta sitten mä ajattelin, että mä voisin vain ottaa niistä kuvan. Siitä tuli aika hyvä. Hän muisti. Näin hän lähettää minulle kukkia hyvin ovelaa. Sota on alkanut, Ben. Minulla on nälkä. Hei, kulta! Kiitos paljon kukista. Ne ovat kauniita. Toivottavasti sinulla on nälkä. Tässä on vuosipäiväillallisemme. Lempikeittosi. Ja tiedän, kuinka paljon rakastat vihanneksia. Ja ranskalaiset perunat. Nauti. Kulta.
Tiedän, että pidät siitä, ettei sinun tarvitse tiskata. Luulen, että ei Natalie sittenkään arvostanut konseptuaalista valokuvaustani. Zoe on nukkunut koko päivän ja mun mielestäni on aika hänen vihdoin nousta ylös. Vähän piristyspulveria meidän nukkuvalle kaunottarelle. Voi, häiritseekö jokin sinua, kun yrität nukkua, Zoe? Kiipeileekö se kasvoillasi? Kyllä, huitaise se pois, tyttö. Hyvää huomenta, unikeko. Hei, Ben! Talo täynnä keppostelijoita ei ole paras paikka nukahtaa, varsinkaan kun yksi heistä on jo liikkeellä. Kyllä, tämä on ehdottomasti sinun väripalettisi. Odota, emme ole vielä valmiita. Ai vaan ole kiltti poika ja ole kärsivällinen. Nämä asiat vievät aikaa. Miksi luulet, että minulla kestää niin kauan valmistautua? Uusi päivä, jonka voin vallata, mut ensin Instagram. Odota hetki. Ashley, mitä sinä teit? Miten saan tämän pois? Saat vielä maksaa tästä. Kuumaa vai kylmää? Älä unohda peittää suutasi, kun aivastat. Et kai halua, että kukaan muu saa räkäroiskeita päälleen, vai mitä? Tietysti haluat. Nat, aion vain pyyhkiä pölyt. Luulen, että se on saanut sinut aivastamaan. Kuule, olen pahoillani, että olet sairas, mutta voisitko aivastaa johonkin toiseen suuntaan? Anteeksi, yes. Kiitos paljon, että yrität auttaa. Siinä se. Häivy täältä, sinä pieni räkämonsteri. Olen tylsistynyt. Mietin, haluaako Jess hengailla. Katsotaan, haluaako hän osallistua pieneen askartelusessioon. Onko se vain minun mielestäni? Vai onko suihkuvetemme aivan liian kirkasta? Onneksi tiedän juuri, miten korjata se. Tarvitsen kylpyhuonetta. 1 sekunti. Mitä hän tekee siellä? Saat tietää pian. Tämä menee naurettavaksi. Nukahdan täällä, Zoe. Hei, näyttää siltä, että olemme valmiita. Toivottavasti Jess ei huomaa ennen kuin on liian myöhäistä. Anteeksi Jess, minulla oli joitain ongelmia. Hienoa. Toivottavasti käytit edes ilmanraikastinta. Onko se vain mielikuvitustani vai tuleeko suihkusta myrkyllistä jätettä? En ole varma myrkyllisestä jätteestä, mutta näytät aivan vihreältä, Jess. Peili seinällä. Oot kaunein kaikista. Ei epäilystäkään. Nyt suljen nuo kauniit silmäsi. Ei kurkkimista. Pelataan piilosta, eikö niin? Sinä etsit. Ben, aion todella kostaa sinulle tästä. Haluatko saada poikaystäväsi huomioon? No, voit yrittää tehdä hänet mustasukkaiseksi. Voi Mike Parkaa, ei ole mitään pahempaa kuin löytää tyttöystäväsi toisen miehen käsivarsilta. Anteeksi pojat, älkää välittäkö minusta. Kulta, rauhoitu. Vain vähän halaan uusia jalkatyynöjäni. Miksi sinä pieni huomion hakija? Keksin kyllä tavan antaa sinulle sitä huomiota. Jos satut syömään juuri nyt, on parempi pitää tauko. Seuraavaa sisältöä ei myöskään suositella heikkohermoisille. Valmiina yhteen ällöttävimmistä kepposistamme, aloitetaan. Hups! Näyttää siltä, että joku unohti vetää vessan. Ja paljon.
Minulle tulee huono olo. Joo, aika paska tapa aloittaa päiväsi. Natalie, lopeta panikointi. Se on vain treffit. Pojat ovat myös ihmisiä. He ovat aivan kuten me. Sinä olet väärässä, Jess. Ensitreffeillä pitää näyttää täydelliseltä. Aivan. No, tee niin kuin haluat, tyttö. Ei taas. Miksi tämä tapahtuu aina pahimpina mahdollisina aikoina? Mikä hätänä, Nat? Taas yksi allergiakohtaus. Joo, toivottavasti se menee pian ohi. Tiedän juuri, mikä auttaa meidän pientä allergista kiharatukkaista tyttöä. Tietenkin nenäliinat ovat välttämättömiä allergikoille, mutta tiesitkö, että luomiväri voi myös olla tärkeässä roolissa? Pyyhitäänpä tuo nenä kunnolla. Juuri niin, Nat. Päästä kaikki bakteerit pois. Voi kiitos, Jess. Tunnen oloni jo paremmaksi. Näytät myös paljon paremmalta. Jess, sinun on parasta juosta, tyttö. Muistatko, kun Ashley maalasi kynteni aiemmin? Kulta, voisitko hakea silmämaskini? Tietysti, kulta, haen sen sinulle heti kun piristän sitä hieman. Vaaleanpunaiset kynteni ja harmaa luomivärisi sopivat hyvin yhteen. Tässä, rakas. Hyvää yötä ja kauniita unia. Mikä ihana yöuni. Veikkaan, että silmäpussini ovat poissa. Voi, minun suloinen pesukarhuni heräsi vihdoin päivä. Kynttilöitä, ruusunterälehtiä, vähän kuohuvaa, vain tyypillinen iltani, rentoutuen ja hemmotellen itseäni. Haistan kateellisia seuraajia. Oi, mitä meillä on täällä, Jess. Joten tätä sinä oikeasti teet. Kylpyhetki, mutanaamiot ja kauan odotettu sheivaus. Nyt se on jotain, mihin seuraajasi voivat oikeasti samaistua. Käytä sitä partaterää, tyttö. Henkilökohtaisen hygienian ylläpitäminen ei ole yhtään vähemmän tärkeää kuin se suuri seuraajamäärä, josta olet haaveillut. Joten mitä todella tapahtuu Instagram-syötteidemme kulissien takana? Halu näyttää edes hieman paremmalta kuin todellisuudessa olemme. Okei, ehkä paljon paremmalta. Siksi ammattibloggaajilla on kokonainen arsenaali niksejä, huijauksia ja temppuja saadakseen sen täydellisen otoksen. Mutta totuus on, että useimmilla ihmisillä on myös omatunto, joka kertoo heille, että heidän todellisen elämänsä ja sen, mitä he esittävät maailmalle, välillä täytyy olla jonkinlaisia yhtäläisyyksiä ja tasapainon löytäminen on paljon vaikeampaa kuin vain painaa kameran nappia puhelimessa. Tamsha, vakai, take flight. Nopea kuva lentokoneen ikkunasta ja seuraajiesi mielestä olet korkealla taivaalla. Tässä vinkki niille, jotka eivät ole lentämässä lähiaikoina. Tulosta kuva lentokoneen siivestä, ota kuva WC-istuimen kanssa ja valmistaudu olemaan kaikkien kateuden kohde. Katso vain noita loputtomia onnellisia pariskuntia, sokerisen makeinen romanttisine eleineen. Mistä he kaikki tulivat? Älä huoli, Natalie. Sinulla on jo kaikki, mitä tarvitset. Et vain tiedä sitä vielä. Paljon parempi. Hehkuvat silmät ja salaperäinen muukalainen vierelläsi. No, kenenkään ei tarvitse tietää, että tuo muukalainen on oikeasti paras ystäväsi. Parhaat valokuvat ovat kaikki tunnelmasta ja mysteeristä. Hän ei koskaan kerro, jos et sinäkään. Mitä ystävät ovat, elleivät auttamista varten? Vau, katso Nataliaa. Kuka tuo kaveri mahtaa olla? Veikkaan, että hän on todella kuuma. He näyttävät olevan todella kiinnostuneita toisistaan. Tällaisia kommentteja Natalie tulee saamaan niiltä tilaajilta, jotka eivät tajua, että hänellä on taipumus venyttää totuutta.
Mietin, kuinka monta tykkäystä hän saa tällä kertaa ja kuinka moni hänen tilaajistaan toivoo olevansa hänen asemassaan. Ole oma itsesi, tyttö. Mash the skinny, mash crop top vai a little wine. Näyttää siltä, että nämä ovat Natnen uudet hashtagit tälle illalle ja hän todella osaa poseerata kameralle. Nyt kun meidän kuvaussessio on ohi, hän voi vihdoin rentoutua, avata ne tiukat housut ja olla oma itsensä. Oikeasti juoda sen lasin tai 2. Tai ehkä jopa 3. No entä sitten? Eiväthän hänen seuraajansa näe häntä nyt. Instagram on pohjimmiltaan tarina parhaasta elämästäsi. Mikä on syy siihen, miksi on niin tärkeää varmistaa, että olet todella lopettanut live-lähetyksesi, tai sinä ja seuraajasi saatatte kohdata melko ikävän yllätyksen? Tässä on pieni vinkki niille, jotka haluavat piristää hiuksiaan ja somfeediään tekemättä oikeastaan mitään hiuksilleen ja silti saada kaiken sen upean huomion. Soita ystävälle, jolla on aina upeat hiukset. Hänen harjansa, sinun puhelimesi, hieman taitoa ja voit istua alas, rentoutua ja katsella, kun tykkäykset virtaavat sisään. Sanoinhan, että he menisivät siihen. Voi ei! Se on arkkiviholliseni, vaaka. Tuo ikiaikainen taistelu hyvän ja pahan välillä, eikä hyvä aina voita maailmassa, jossa on niin monia tapoja antaa periksi kiusaukselle. Voi. Tule nyt, Jess. Suolaiset kyyneleet eivät sovi jäätelön kanssa. Onneksi Instagram on täydellinen paikka peittää pienet heikkoutemme ja hairahduksemme. Noin. Nyt se on paljon parempi. Aion ehdottomasti palata dietilleni huomenna ja aloittaa treenaamisen uudelleen. Huomisesta alkaen, jäätelö. Niin väärin, mutta niin oikein. Sommittelun taito. Jos mokaat tässä, et halua julkaista kuvasi, kiiltävät korot keskellä. Ja kuka välittää, miltä muu osa kasvoistasi näyttää? Nämä kaunottaret ansaitsevat hetkensä parrasvaloissa. Ja nyt kun se on tehty, on aika juhlia. Ansaitsen sen kaiken kovan työn jälkeen. Mukavan rapeaa. Tuntuu niin hyvältä vain rentoutua joskus. Hyvää yötä kaikille. Nukkukaa hyvin. Rakkaat seuraajani, näyttää siltä, että tyttömme saa vihdoin kunnon yöunet. Odottakaas. Näyttääkin siltä, että hän on menossa juhliin. Pidä hauskaa, Jess! Olisit voinut täysin huijata minua. Kuka päätti, että treenien julkaiseminen oli hyvä idea? Hiki, valuva meikki tai ei meikkiä ollenkaan. Huono ryhti, mahdottomat asennot, joita et koskaan tunnu saavan oikein, vaikka kuinka yrität ja yrität ja yrität. Jumalani! Tuo näyttää vaikealta. Miten sinun pitäisi näyttää hyvältä, kun teet noin kovasti töitä? Minä pystyn tähän. Minä teen tämän, vaikka se tappaisi minut. Oho, näyttää siltä, että hän vihdoin onnistui. Odota hetki, onko se? Mitä Jessica tekee täällä? Ystävän hankkiminen auttamaan täydellisyyden tavoittelussa on fiksu idea. Varmista vain, että he todella auttavat sinua. Hyvää työtä, tytöt, olette tehneet hyvin. Ruokapostaukset. Rakasta tai vihaa niitä. Ne ovat tulleet jäädäkseen. Varmista vain, ettei kukaan saa selville, mitä aiot oikeasti syödä terveellisten, vähärasvaisten vaihtoehtojen jälkeen. Tai ehkä niiden sijaan kokonaan. Loppujen lopuksi viesti on tärkeä. Oikein syöminen on tärkeätä. Mitä oikeasti tapahtuu ja miten aiot maksaa siitä myöhemmin, on tarina toiseen kertaan. Nautitko #terveellisestä ateriastasi, Natalie? Olipa
Onpa kyseessä kermavaahto tai jäätelö, jota Natalille on tulossa. Käytämme usein ruokaa lohdutuksena, usein tukahduttaaksemme tahdonvoiman puutteen, mutta sitten tunnemme syyllisyyttä ja yritämme saada itsemme takaisin kuntoon. Kaivamme esiin joogamaton, aloitamme taas treenaamisen ja syömme terveellisesti tai vain postaamme tekevämme näitä asioita. No, ainakaan seuraajasi eivät koskaan tiedä. Miten käsittelet omaa tuntoasi? On sinun asiasi. Hei, anna ne Pringlesit tänne, napostelija. Täydellisen valokuvan täytyy olla, täydellinen. Ensinnäkin hyvä mieliala auttaa todella paljon. Seuraavaksi varmista, että valaistus on hyvä, sisustus on kaunis ja että hiukset ja meikki on kunnossa. Oi voi Jess, mikä on vialla? Puuttuuko jotain? Kuule, se on normaalia. Jokainen on erilainen. Kaikella ei ole luonnostaan muotoja. Tiedän tuon ilmeen. Jess on ehdottomasti juonimassa jotain. Mistä nuo tulivat? Tulla! Synnyin tällaisena. Katso vain minun feediäni. On aika Voi! Miten kamalaa! Rakastan syödä tulisia paprikoita. Ainakin sulla on yksi. Minulla on kokonainen kasa niitä. Katso mikä vuori papereita minulla on. Se on oikea Pino. Ei todellakaan. Annetaan Katien mennä ensin. Kokeillaan! Hän on kevyin. Toivottavasti en sytytä tulipaloa. Voi! Ei se olekaan niin paha. Luulin, että se olisi paljon mausteisempaa. Oi, helppoa. Kukaan ei syö tulisia paprikoita noin nopeasti. Luulen, että olet oikeassa, mutta tajuan sen vasta nyt. Vanha. Luulen, että tiedän, kuka voi auttaa sinua. Pikku hirviöpelastaja on taas Alex. uusi. Vesi auttoi todella paljon. Joo, nyt on sinun vuorosi syödä kääreitä. Okei, kunhan et anna tulen syttyä sisälläni. En halua palaa sisältä ulos. Universumi, katsoisit edes näkyä. Miksi on niin paljon paprikoita? Syömällä niitä! Eikä ne katoa! Ai jaa! Alex, onko se kaikki sinun? Sitten ota kaikki pingviinisi takaisin ja syö ne kaikki, koska on sinun vuorosi. Mahtavaa! Oho! Tämä näyttää olevan juuri se, mitä pelkäsin. Sisälläni kytee tuli, sitten savuan kuin höyryveturi. Jokin saa minut tuntemaan oloni huonoksi. Voit pysäyttää sen vain käsisammuttimella. Auts! Se sattuu. Kaada se betonille. Vau! Luulin, että Vida sais meidät kaikki aikuisiin. Kiitos paljon kaikesta avusta. Voin nyt paljon paremmin. Miksi naurat? Onko kasvoissani jotain? Se on elokuva. Hyvä on, Alex. Nyt on sinun vuorosi syödä paprikoita. Parempi mennä. Lopeta. Syö nopeasti. Okei, mutta jos olet tulossa kanssani, se on minun syytäni. Voi ei. Auta minua! Siinä! Tämä saippua tekee Tämä juoma suustani on jo tahmean. lypsetty ja Mistä tämä juoksutettu. on tehty? Miehet ovat Vaan väsyneitä ja kaipaavat miehekkyyttä. Missä olet? Mitä tapahtuu? Nyt laskeudu. Oi, minun täytyy ladata akku heti. Lähdetään valloittamaan avaruutta. Ai, siksi kaukoputki on. Vau! Mikä? Kaunotar! En koskaan ajatellut olevani avaruudessa Voi näin. vitsi! Toivonpa, että minulla olisi edes yksi purkki Minulla on nutellaa. lisää. Ja minulla on niitä niin paljon, että en näe tämän tornin loppua. No, se syödään ensin, missä on vähiten jäljellä. Sitten pääsen aloittamaan. Toivottavasti minun nutellani on ainakin herkullisinta. Voi, se tuoksuu ihanalta. Aika maistaa sitä. Se on kummallinen tapa syödä nutellaa.
Ei lainkaan sitten? siisti. Pääasia on, että ne maistuvat minulle hyviltä. Au! Jäivät kiinni naamaani. Auta saamaan ne pois täältä. Ole kiltti. Voitko tehdä sen ilman? Se oli kivuliasta. Ei se mitään. Ainakin nyt pääsin eroon siitä kömpelöstä tehtävästä. Joten nyt on minun vuoroni syödä nutellaa. Se on niin herkullista. Haluaisin syödä toisen purkin. Alex, mitä sinä teet? Eikö sinulle ole koskaan opetettu, että käsin syöminen Ällöttävää. on kömpelöä? Inhoa häneltä, joka nuoli tölkkiä. En välitä. Se on kätevää ja erittäin maukasta. Inho ympäröi minua. Syy siihen, miksi Casey ja minä olemme riidassa. Aivan. Suklaata. Se on mahtavaa. Haluaisin itsekin peittyä siihen. Vaikka kuka estää minua tekemästä niin? Joo, Alec. Oletko oikea sottapytty? Olen nyt suklaajäätelössä. Hei, nouse ylös tunnille. Sinä valehtelija. Pidä Olet tanssisi niin omana ilkeä. tietonasi. Hei tyypit, hauskaa herkuttelua. En keksi enää enempää termejä. Ymmärrän, miksi sanoit, että käsin syöminen oli inhottavaa ja hirveää. Oi, mun mooba, tosi maukasta. Niin mitä tapahtuu? Minusta tulee suklaata. Voi ei! Caseylla Nutella on kokonaan suklaata. En voi syödä häntä. Aloitetaan yhdellä sormella. Voi ei! Et voi tehdä sitä! Laita sormesi takaisin! Voinko ainakin nuolaista sitä? Voi luoja, Alex, lopeta! Hän on yhä sama Casey, meidän ystävämme. Autan häntä oikeasti! Katso, hänen ihonsa pilkistää jo esiin. Minusta tuntuu, että kaikki suklaa voi jäädä, kun hän palaa normaaliksi. Voi luoja, olen hereillä! Kiitos, Alex! Oi kyllä! Lupaukset ovat mahtavia, erityisen mahtavia, kun niitä on useampi. On enemmän kuin yksi. Mutta se on vielä siistimpää, jos niitä on joukko. Katso, minulla on oikea nukkien torni. KC oli ensimmäinen. Rakastan tehdä niin! Kastike on todella... Painikkeet eivät toimi jostain syystä. Kummallista! Oi, se tuoksuu todella hyvältä. Mutta onko se syötävää? Se ei ole lusikka. Se on marmeladia. On siistiä. Mukavaa. Voi, teillä ei ole aavistustakaan, kuinka herkullista se oli. Täytyy kokeilla. Ehkä sinullakin oli jokin herkullinen hetki. Toivottavasti. Voi, ne tuoksuvat mahtavilta ja maistuvat tosi hyviltä myös. Olen jopa iloinen, että tikkarit ovat niin erikoisia. Ne maistuvat paljon paremmilta sillä tavalla. Kuinka herkullista! Voi luoja! Pidän siitä! Alex, on sinun vuorosi saada herkku! Voi kyllä, viimeinkin! Se on outoa! Jostain syystä en pysty kaivaa... popitiani. Luulen, että marmeladi on sitkeä. Minun täytyy purra kovempaa. Ai. Nukeet kutsut. Myös nyt meillä on jotain millä leikkiä. Luulin, että mulla oli herkut, mutta nuket käyvät myös hyvin. Niiden kanssa leikkiminen on erittäin rauhoittavaa toimintaa. Jep. Bravo! Vau! Tämä on paljon mielenkiintoisempaa kuin istua kahvilassa. Becky sai tuplajuustohampurilaisen, mutta Brad on suuri voittaja. Vau! Voitko edes laskea, kuinka monta pihviä siinä on? Lopeta mököttäminen, Maggie. Tavallinen hampurilainen on parempi kuin ei mitään. Voi. Ja silti hän on niin järkyttynyt, että on menettänyt ruokahalunsa. Becky osaa kuitenkin arvostaa pieniä asioita. Brad on valmis hyökkäämään hampurilaisensa kimppuun. Et voi murehtia mistään, kun suusi on täynnä jotain niin mahtavaa kuin suurin hampurilainen ikinä.
Tada! Vau, japanilainen keittiö. Mitä mieltä olet noista? Kortit päättävät, kuka saa mitä. Becky katsoo yhtä kerrosta. 10 Bradille ja huimat 100 Maggielle. Becky katsoo kaihoisasti lautaselleen. Tää hänellä on niin vähän. Brad vaihtaisi mielellään hänen kanssaan. Kaveri vihaa kalaa. Voi ei. Maggie, onko tuo enemmän mieleesi vai etkö sinäkään pidä merenelävistä? Becky ottaisi sen mielellään sinulta. Voi että se on herkullista. Se näyttää hyvältä. 2 muuta ovat järkyttyneitä. He eivät voi uskoa, että Becky pitää siitä. Täytyy silti kokeilla sitä, kaverit. Oh. Brad yritti parhaansa, mutta se ei vain ole hänen juttunsa. Becky on valmis auttamaan. Muuten. Kyllä. No, Maggie, sinun vuorosi. Sinulla on vuori riisiä edessäsi. Toivottavasti olet nälkäinen. Se oli hyvä idea, kulta, mutta en usko, että minkään kokoiset syömäpuikot auttaat. Ei. Mitä? Meidän tyttö ryhtyy hommiin ja Salaman nopeasti syö puolet. Mitä meillä on tällä kertaa? Lyökoa veto! Vohveleita, kaikkien suosikki, vau! Maggiella on taas eniten kokonainen torni. Mutta Becky on tuskin saanut edes pohjakerrosta. Brad ei ajattele muita. Hän syö annoksensa hymykasvoillaan. Maggie, ehkä hidasta vähän. Sinulla on paljon, eikä ne ole katoamassa minnekään. Mitä? Mitä? Oi, ei. Hän jatkaa pureskeluaan kuin se olisi hänen viimeinen ateriansa maan päällä. Tällä kertaa kannen alla piilossa on... lasagne. Maggie, kuinka paljon sait? Etkö saanut mitä toivoit? Katsotaanpa. Maggie sai kaikista pienimmän annoksen, joten hänellä ei ole syytä valittaa. Mitä? Brad hyökkää lautasensa kimppuun innolla. Hän tuskin hengittää välillä. Ja Becky pureskelee ja nielee, pureskelee ja nielee. Hyvä työ! Ottakaa syvä hengitys, kaverit. Teitte sen! Kreppiä! Hienoa! Becky on innoissaan, kun hänelle on tarjottu iso annos. Becky on 7. taivaassa. Brad vain 1. Huono tuuri. Maggie 10 ei ole mitään vähäteltävää. Brad, lopeta tuo naama. Odota, onko siellä myös kastikkeita? Olet suosikkini. Beckylla on suosikkinsa, aprikoosihillo. Se on mahtavaa. Kun Maggie valmisti levitettävänsä, Brad yrittää napata osan hänen herkuistaan. Anteeksi, iso kaveri. Maggie ei pelleile ruoan suhteen. Brad dippaa surullisen pienen kreppinsä suklaaseen kulmat kurtussa.
Mutta me muut, me hymyilemme, nimittäin Bradin ilmeelle. Pahdettu leipä nutellalla. Kuka muu kuolaa? Kyllä. Maggie, 10 kerrosta. Onnellinen. Becky on taas voittaja kanailallinen. Ja Brad saa vähiten. Emme kaikki synny onnekkaiksi, mutta voisiko Brad saada tässä tauon? Voi! Hän haukkaa surullisesti yksinäistä leipäpalaansa. Vaikka hänen pitäisi olla iloinen, että hänellä on edes se, jotkut sanoisivat, että hän on melko kiittämätön. Whoop. Syö pois Maggie, se on herkullista. Vau! Ja me ajattelimme, että Maggie oli sotkuinen. Katso, mitä Becky tekee. Suklaa on nostanut hänet sokerihumalaan. Juoskaa pakoon, kaverit! Pieni lisätty mysteeri. Hei, kasvisvoileivät. Kuka on fani? Katsotaanpa, kuka sai mitä. Kaikki hymyilevät korvasta korvaan. He ovat varmasti innoissaan terveellisestä ateriasta. Trio nauttii todella viimeisistä annoksistaan, ja niin heidän pitäisikin. Niin herkullista. Rehellisesti sanottuna en kieltäytyisi yhdestä noista voileivistä, jos minulle tarjottaisiin. Mikä ihana lopetus. Tilaa kanavamme ja valmistaudu kaikkiin tuleviin videoihimme. Aha, siinä! Missä me olemme? En tiedä, mutta luulen, että siitä tulee hauskaa. Sipsit ja kannen avaaminen ensin. Voi pommi, olemme pulassa. Pysähdy. Odota. Tämä pommi tuoksuu hyvältä. Luulen, että se on tarpeeksi hyvä syötäväksi. Vau! En koskaan ajatellut, että voisin maistaa näin herkullista pommia. Tämä näyttää todella herkulliselta. Mielestäni sinun pitäisi jakaa ystäväsi kanssa. Mitä? En ymmärrä jotain. Kuka antoi sinulle luvan ottaa palan? Syön tämän uskomattoman herkullisen pommin itse. Tiedätkö? Mutta se hidastaa ajastinta. Joo, juuri niin. Ja aion syödä sen. Oi, se oli todella hyvä. Oho, luulen, että yksi kerros on sittenkin syömäkelvoton. Voi hyvänen aika. Lily, jos sinulla on herkullinen pommi, niin mitä kannen alla on? Voi ei, täällä on oikea pommi. Me kaikki räjähdämme täällä. Odota, mikä tuo ääni on? Luulen, että joku tarvitsee apuani. Supervita on matkalla. Tytöt, olen jo täällä. Älkää huoliko, puran pomminne helposti. Mutta ensin minun täytyy suojella teitä. Näiden nauhojen ansiosta kaikki tietävät, että lähellänne oleminen on vaarallista. On aika päästä eroon siitä pommista myös. Ei hätää, teen sen toimintakyvyttömäksi hetkessä. En voi. Mikä häpeä? Hops. Oi. Tytöt, älkää vain kertoko kenellekään. Mitä? Hän lensi pois. Mitä me nyt teemme? Pysähdy! Pysy rauhallisena. Ehkä voimme saada apua isältä? Ei! Ehkä hauska kana? Ei, me räjähdämme kohta. Pysähdy! Pommia ei ole hyvä idea pilkkoa. Tiedän mitä tehdä. Meidän täytyy katkaista johto näillä pihdeillä. Minun täytyy vain selvittää, mikä johto katkaista. Toivottavasti se on punainen.
Voi, keksin sen! Olemme pelastettuja! Yeah. Mitä? Voi ei. Vau! En tajunnut, että pommi oli suklaata. Se on niin hyvä! Elämäni herkullisin räjähdys. Oh, leikitään! Tarvitsemme lisää karkkeja! Okei. Vau! Täällä on oikea ammattikamera. Emma, otatko kuvan minusta? Joo, oot malli. Oi Lili, katso kuinka kaunis olet tässä. Voitko ottaa nyt kivan kuvan minusta, kiitos? Okei, joo. Odota hetki. Oi, odota. Haluan laittaa nuo siistit lasit. Selvä. Joo. Joo, näytät räppäriltä. Mitä? Anna se minulle. Mikä kauhu? Et vain osaa ottaa kuvia. Vie tyhmä kamerasi pois. Se on hyvä kuva. Se on hauska. Vau! Kuka tarvitsee kuvia, kun sinulla on suklaakamera? Vau! Luulen, että hän voi kerätä myös. Vau! Hän muutti lasinsa suklaisiksi. Herkullista. Niin herkullista. Joten mitä? Haluan lisää suklaaherkkuja. Kerro minulle. Minulla on Snickersini. Mikä löyhkä? Ne Snickersit olisi pitänyt heittää pois jo kauan sitten. Miksi? Katso, nyt voin syödä ne. Se on uskomattoman siistiä. Voi luoja, pidän siitä. Voisitko säästää palan vain minulle? Kyllä. Voi, kiitos. Ei missään nimessä. Älä edes ajattele sitä. Hei, Emma, etkö haluaisi vaihtaa? Annan sinulle kamerani ja sinä annat minulle omasi. Ei todellakaan. Ai niinkö? Sitten otan sen vain itselleni. Laita se takaisin. Se on minun kamerani. Irti siitä. Lili on nyt kokonaan suklaata. Voi ei! Mikä kauhu? Katkaisin hänen kätensä. Vaikka mikä kauhu. Se on suklaakäsi. Joten se on todella maukasta. Herkullista. Joo, niin hyvää. Katsotaanpa. Wow! Sain upouden iPhoneen. Minä myös. Onni on meidän puolellamme, ystävä. Mitä? Outoa. Voi olla 2 identtistä iPhonea. Vai, tule nyt! Nauti hetkestä! Mitä? Ai! iPhone haisee oudolta. Voi, tiedän, se on suklaata! Mahtavaa! Oi, herkullista, joten iPhoneni on oikea. Voin ottaa hienoja selfieitä. Selfiet ystäväs kanssa. Hei! Kultaa! Luulen, että minulla on loistava idea, miten opettaa sinulle läksy. Siinähän menee! Auta minua! Ei vai ei! Mitä olet tehnyt? Minäkö? Sinä pudotit sen itse. Voi ei, se on rikki. Mitä minun pitäisi tehdä? Totta kai, vaihdan sen pieneen suklaa-iPhoneen. Lily, mitä jos annan sinulle iPhoneni ja sinä annat minulle omasi? Olen samaa mieltä. Ai, hei! Et kertonut minulle, että iPhone oli rikki, joten peruutan tämän kaupan. Haluan suklaani takaisin. No, niin, onpa paljon tyhjää jäljellä. Ehkä tämä suklaalaturi voi pelastaa minut. No, kokeillaan. Okei. Wow! Se on totta. Nyt minulla on taas kokonainen suklaa-iPhone ja voin nauttia tästä epätodellisesta mausta uudelleen. Wow! Voi luoja. Ehkä laturini palauttaa lasin iPhoneini myös. Se ei toiminut. Sinun pitäisi nähdä hänet täällä. Tervetuloa kaikki! Meillä on uusi peli, jossa suklaa jäljittelee oikeaa elämää. Hurraa!
Näyttää siltä, että Mike aloitti etuajassa ja on jo täyttänyt suunsa. Kaikki ovat hyvällä tuulella ja Mike ja Chelsea ovat valmiita melkein mihin tahansa voittaakseen. Ensimmäinen annos tarjoillaan ja mitä näemmekään? Aivot? Kenen? Odota, se on pieni mini-aivot, joten se on varmasti tehty suklaasta. Vain yksi tapa selvittää. Mike, tässä kohtaa sinä astut esiin. Hän ei näytä lainkaan huolestuneelta. Upota hampaasi siihen jo. Herkullista. Vau, hänestä on tullut nörtti. Syötyään ylimääräisiä aivoja, Maikin älykkyysosamäärä on noussut. Olis pitänyt tehdä se jo kauan sitten, kaveri. Ja toinen haukkaus ei tekis pahaa. No niin, nyt on Chelsean vuoro nostaa kantensa. Ei, oikea aivot? Mikä painajainen? En aio syödä sitä, en miljoonastakaan dollarista. Ei tarvitse panikoida, Chelsea. Suostuit tähän haasteeseen. Ja selvennykseksi, se on kukkakaali. Ei enempää, ei vähempää. Katso terveellistä välipalaa. Voi niin ystävällistä jakaa. Se on ystävyyttä. Chelsea ja Mike eivät malta odottaa, mitä heitä odottaa tällä kertaa. Ovatko nuo suklaiset nyrkkeilyhanskat? Se on uutta. Nam. Nyt ainoa vaihtoehto olisi nyrkkeillä yhdellä kädellä. Oikeassa kulmassa Mikella on pari miniatyyrinyrkkeilyhanskoja. Ne ovat niin söpöjä, kuin pieni lelu, jonka voi ripustaa taustapeiliin. Tiedäthän, jos olet oikea ammattinyrkkeilijä. Ja ei, tappelu muiden lasten kanssa 5. luokalla ei lasketa. Vau, se oli kova osuma. Ja se on tyrmäys. Isku sokerisella lohdutuspalkinnolla. Mike ei näytä välittävän. Tiesimme, että kaikki oli mahdollista tänään, mutta kukaan ei odottanut huulipunan ilmestyvän. Mike tajuaa nopeasti. Ei, sitä ei syödä, mutta se ei tarkoita, etteikö sitä voisi käyttää tarkoitukseensa. Mä mietin, kuinka kauan tuo valtava suklaapala pitää Chelsean tyytyväisenä, vai syökö hän sen kokonaan yhdellä istumalla? Tule nyt, Mike. Minun on pakko nähdä tämä. Mike on kyllä hyvä urheilija ja niin kauniskin. No, tuo oli tarpeetonta. Mutta ei haittaa, ei vahinkoa. Chelsea osaa käsitellä pieniä temppuja, kuten tuo. Ja nyt Mike, ammattilainen, ottaa ohjat ja korjaa työsi. Oletpa ihana, Mike. Se on todellakin sinun värisi. Se korostaa silmiäsi. Hei, minulla on kokonainen kala lautasellani. Odota, se ei haise kalalta. Se tarkoittaa... ai niin! Aika tehdä tästä suklaakaveri. Joku hakisi minulle teetä tai kahvia tämän kanssa. Kiitos. Minua vastaan hyökätään. Minulla on iso kala pienen suklaakalani kanssa. Anna se heti takaisin. Chelsean pitäisi noissa keskittyessä omaan annoksensa. Oikein savukalaan. Vau! Ilmeisesti nämä kaksi ovat kaivanneet oikeaa ruokaa syötyään niin paljon makeita herkkuja. Ei juomia, ei alkupaloja eikä lisukkeita. Ja silti he syövät tuota kalaa. Oho. Täytyy myöntää, tämä ei ole minun makuuni, mutta he näyttävät himoitsevan suolaisia ruokia. Siirrytään jo seuraavaan kierrokseen. Naiset ensin. Chelsea kurkista. Melko kulunut kenkä, joka haisee vanhoilta makkaroilta.
ehdottomasti odottamatonta. Mutta se selventää asioita. Tää on vain huono vitsi, joka ei onnistunut. Hyvä yritys, mutta se on eeppinen epäonnistuminen. Ei olla liian ankaria hänelle. Olemme kaikki olleet siinä tilanteessa. Hei, miksi hän ei halua Chelsean nostavan kanta ylös? No, jos kumpikaan teistä ei ole koskaan pureskellut Chucks-kenkiä, nyt on aikaa. Onneksi Mikein oikea kenkä ei ole enää pöydällä ja jäljellä on vain suklaaloaferi. Chelsea aloittaa kannasta ja oikein tekee. Pohja on varmasti kulunut ja sitkeä, mutta yläosa kannattaa säästää viimeiseksi. Se on paras osa. Eikä edes kielen lipaisu jää herra Mikelle. Anteeksi, mies. Jälleen hieman epäröintiä siitä, kenen pitäisi katsoa annostaan ensin. Okei, kuule, onko sinun todella pakko syödä tuo? Tässä puhutaan kiinteästä kultaharkosta, ei siitä bouillonista. Tai onko se tavallista suklaata oleva tiili? Jälkimmäinen. Siitä ei ole enää epäilystäkään. Toisaalta on sääli, ettei se ole kultaa, mutta toisaalta se on todella maukasta, joten se on plussaa. Odota. Mitä Mikella on? Todellako? Se on oikeasti aito kultaharkko. Ja se on kokonaan teidän kaverit. Nämä kaksi ovat täysin järkyttyneitä, eivätkä voi uskoa onneaan. Meidän täytyy onnitella heitä tästä odottamattomasta onnenpotkusta. No, miltä me kaikki näytämme yhdessä? Hienolta, eikö? Ja nyt väistämätön riita siitä, miten jakaa heidän omaisuutensa. Tarinan opetus on, että se, jolla on enemmän limaa, saa kullan. Kova onni, Chels. Chelsea, kokeile sitä nopeasti. Se voisi sopia sinulle. Ilmeisesti hän ei ollut sen tyylin fanaa, ja rehellisesti sanottuna olen samaa mieltä hänen kanssaan. Nyt suklaapumppu, se sopii kaikkien makuun. Anteeksi, tyttö, tää ei oo Satu, enkä oo mikään prinssi. En aio juosta ympäriinsä yrittäen selvittää, kuka tän menetti. Niin, no, en oo mikään prinsessa minäkään, mutta se ei tarkoita, ettetkö ois voinut tarjota minulle ensimmäistä palaa. Kun on kyse suklaasta, kaikki Mikein käytöstavat ja etikettien ymmärrys katoavat, kun hän ryntää sokerihumalaan. Vau, tuo ystäväni on harvinaisuus. Todellinen vanhan koulukunnan malli. Kamera, jonka vanhempamme saattavat muistaa omasta lapsuudestaan. Mietin, toimiiko se oikeasti. Jep, sellaisia ei enää tehdä. Ja jos Mike ottaisi tämän vakavasti, tästä tulisi mahtava valokuvaus. Mutta antiikkisella vivahteella ja kaikella ei silti huono. Ja toinen lautanen pitää suklaista kameraa, jonka Chelsea ja Mike ovat täysin velvollisia syömään yhdessä. Oi, niin romanttista. Vau! Tuo on todella romanttista. Katsokaa pois, lapset! Ja lopetamme myös ylitse pursuavan romantiikan merkeissä, eikö olekin ihanaa? Aivan kuten nämä kaksi kukkaa, toinen kauniimpi kuin toinen. Jos tuo ei ole rakkautta, en tiedä mikä on, kaverit. Olen ihan liikuttunut täällä. Eikö tämä olekaan suloisinta ikinä? Ei ystävät, meillä on 2 koehenkilöä tämän päivän kokeeseen. Lämpimästi tervetuloa Jessica ja Ben. Odotamme kaikki malttamattomina tuloksia, joten aloitetaan. Vau, kokonainen vesimeloni, mun lemppari!
kehuskele vain jes, mutta minulla on lautasellani jotain yhtä mielenkiintoista. Olen lapsi sydämeltäni ja kyllä, rakastan leikkiä ruoallani. Anteeksi äiti, mikä mahtava vesimelonin makuinen herkku. En tarvitse leikata sitä. Onnekas sinä, Ben. Oi, ai, se toimii aina niin hyvin elokuvissa. Auttaisitko tyttöä, Ben? Älä huoli Jessica, mutta astu taaksepäin. Olen mustan vyön hedelmäninja. Katso ja opi. Kova bunga. Oi, hienoa pilkkomista, mies. Erinomaista. Tunsin todella, että kanavoit turtlesit siinä. He ovat sankareitani. Niin, takaisin asiaan sitten. Pienet melonini odottavat minua. Ja minua. Aion nauttia jokaisesta palasta tästä herkusta. En vaan koskaan halua, että se loppuu. Ja ne ovat vain niin pirun maukkaita. Minun täytyy hidastaa. Ei, en voi. Kärsivällisyys ei ole koskaan ollut vahvuuteni. Tule tänne. Ja Ali Ob. Kyllä. Minulla saattaa kasvaa vesimeloni vatsassani tämän jälkeen, mutta en voisi välittää vähempää. Nyt sitä kutsun omistautumiseksi, Jess. Ensimmäinen kierros valmis. Paina tykkäysnappia, kun siirrymme eteenpäin. Ei pidäpä hevosiasi, herra. Mitä jos voittaja menee ensin? Vau! Hei! Onnittelut! Oi, suuri mestari, katsotaanpa mitä sinulla on. Oi. Anteeksi, mitä? Mitä nuo ovat, Ben? Oi. En ole varma, mutta jos käytämme aivojamme... Ai, siinä se on! Karkkiaivot! Ei! Vau! Voi ei! Mitä minua sitten odottaa? Voi ei! Eikä se voi olla totta vai mitä? Kurkistan, mutta en ole mikään zombie. En ole varma. Olenko valmis? Oi hei. Kiitos luojalle. Hei! En ole koskaan ajatellut sitä, mutta joo, Saksan pähkinät näyttävät paljon aivoilta. Hei! Ja jos en erehdy, ne ovat myös aivoruokaa. Anna mennä, Ben. Kyllä, mietin, jos syön kokonaisen vuoren näitä, muuttuuko aivoni yhdeksi isoksi saksanpähkinäksi? Hei Ben, minulla on hyvä idea. Okei, mitä mieltä olisit, jos sekoitettaisiin ja yhdisteltäisiin vähän? Kyllä. Ilmoita minut, Jess. Voi. Veikkaan, että tämän yhdistelmän jälkeen aivomme toimivat 2 kertaa nopeammin. Mä halusin epäillä sinua, mutta luulen, että saatat olla oikeassa. Tunnen omani nopeutuvan. Olen fiksuin blondi ikinä. Mahtavaa. Aivan. Kiitos, Jess. Pitäisikö meidän myöhemmin mennä tekemään älykkyystesti? Erinomaista. Naiset ensin. Ahaa! Kiitos herra, pyhä helmi. Ovatko nuo oikeita? Hei! Sano, että ne ovat karkkia. Ei syytä paniikkiin, Jess. Jos nuo käärmeet eivät hyökkää ja pure meitä, olemme luultavasti turvassa. Oikein. Mä luulen, että olemme tällä kertaa kunnossa. Ne vain näyttävät niin realistisilta. No, sitten voimme yhtä hyvin maistaa niitä, luulisin. En olisi koskaan uskonut syöväni kokonaista käärmettä, en villeimmissä unelmissanikaan. Siistiä. Voisinko kokeilla yhtä, Jess? Ole kiltti, ole kiltti. Hyvä on, mutta älä valita, jos omasi osoittautuu myrkylliseksi. Varo, Ben, tai saatan purra sinua. Kyllä, väärin, pikkuneiti kyy. Minä tulen puremaan. Mikä näkyy? Vähän karmivaa. Tosin, mitä odotit? Jos se näyttää oikealta käärmeeltä, se tarkoittaa, että koko esityksen täytyy olla mahdollisimman luonnollinen. Joten ottakaa siitä, matelijat. Voi, teidän ei olisi pitänyt sotkeutua minuun. Ben, jos käärmeeni olisivat kumisia. Vau. Selvästi kukaan ei enää vitsaile. Okei, minulla ei ole vaihtoehtoa, Jess. Täytyy kokeilla yhtä. Voi ei! Olen melko varma, että luin jostain, että nämä ovat herkkuja. Vai ajattelenko Timonia ja Pumbaata? No, en ole pelkuri, mutta olen peloissani. En ole varma, miten tämä tapahtuu. Syönkö todella elävää, kiemurtelevaa ja usko tai älä? Kyllä. Todella maukasta toukkaa. Mahtavaa. Tule, kokeile, Jess. Maistuu katkaravulta. Voi ei! Vaikka sanoisit, että se maistuu McDonald'sin juustohampurilaiselta, en silti kokeilisi sitä. Tee kuten haluat. Minä taidan napostella vielä muutaman. Ei! Pyydän vie nuo karmivat ötökät pois näkyvistäni. Sen voin tehdä. Sulje silmäsi ja pidän näistä kiinni puolestani. Ei. Ben. Joku hankkikoon tuholaistorjujan tänne heti. Voimmeko siirtyä seuraavaan kierrokseen? Kiitos, kola joo, se on minun juttuni. Ja mitä mieltä olet suosikkijuomasi karkkiversiosta? Hienoa. Jaathan hyvän ystäväs Benin kanssa, eikö niin? Et ikinä. Hei kaveri! Lautaset laskeutuvat minne laskeutuvat. En voi tehdä asialle mitään. Oi! Hyvä on sitten, neiti Ahne. Katsotaan, miten tämä etenee.
Varoitus! Hurrikaanivaroitus on annettu, joten hakeutukaa suojaan. Voi ei. Ennen kuin se iskee maihin, niin klikatkaa tykkää ja tilaa painikkeita. Oi, sulje luukut, vau! Voi ei, voi ei! Muinainen tulivuori on herännyt ja raukka Jessica on joutunut epicentrumiin. Hei, oh! Katastrofia. Ja koska joit minun kokeni, otan vain vähän sinun juomaasi. Hei, reilu peli on reilu peli. Mitä pidemmälle menemme, sitä mielenkiintoisemmaksi se muuttuu. Hei, kerrot minulle. Minulla ei ole aavistuskaan, mitä sinulla on sellaisen mikä saa minun kauhuissani siitä, mitä omallani on. Kuulostaa henkilökohtaiselta ongelmalta minulle. Ja henkilökohtaisesti olen iloinen, että minulla on tällä kertaa hedelmäkarkkeja. Ajattelin tehdä värikkäistä karkeista kaltevan tornin. Kiva. En voi ajatella mitään, mistä pitäisin tällä hetkellä enemmän. Ensin oli Toukia ja nyt tämä. Ei. Miljoona kertaa ei. En auta minua, ole kiltti. En pysty käsittelemään tätä yksin. Kyllä, tietysti. Kuinka voisin nukkua yöllä, jos en olisi valmis auttamaan ystävää? Niin monta lonkeroa. En voi uskoa, että syön tätä. Wow, olen vaikuttanut Jess. Nyt sinulla on vain noin tusina jäljellä. Heho, vau, niin söpöjä pieniä karkkisieniä. En ole koskaan nähnyt näitä ennen. Ja voin turvallisesti olettaa, että sama ruokalaji on tulossa minulle, mutta vähemmän värikkäässä valikoimassa. Voi, olisin varovainen, jos olisin sinä, Jess. Joskus sienet voivat yllättää sinut odottamattomilla tavoilla. Kyllä. Älä edes ajattele sitä. Herkulliset herkkuni ovat tarkoitettu vain minulle. Hei, jos karkkisieniä on olemassa, luuletko, että se tarkoittaa, että jossain on kokonainen kumimetsä? Kyllä, haluaisin nähdä sen. Jospa vain. Sinun sienesi on varmasti kasvatettu jossain tehtaassa. Voi, minä syön ruokaa. Aivan. DSA! Jessica on nyt siirtynyt toiseen ulottuvuuteen. 4. galaksiin, ei mistään länteen. Oi, ehkä on aika lopettaa. Ei missään nimessä, mies. Jatkamme, kunnes haaste on ohi. Vau, hei, jos joku noista räpäyttää, olen poissa. Yksityinen Jessica raportoi. Kaikki selvää länsirintamalla, kenraali. Entä sitten silmät? Katsotaanpa, mistä ne on tehty. Ei ollenkaan huono. Tule nyt, Ben, ne eivät pure. Ihanko totta? No, pelkäänpä, etten voi sanoa samaa itsestäni. Olemme tehneet sen. Mitä sanot? Olemmeko nyt vain pari kannibaalia? Kuule, ehkä meidän pitäisi koota kokonainen buffet silmämunia, okei? Mikä ihana idea. Meidän täytyy löytää myös kumisormia ja karkkikorvia. Ja älä unohda neniä. Hienoa, ne meidän täytyy haistaa. Klassikko. Vau, mitä pidät näistä kultaisista ranskalaisista, Ben? Vau, söisin ne mielelläni, Jess. Wow, mutta vain jos ne ovat kumimaisia ja sokerilla eivät suolalla peitettyjä. Todella hienoa. Juuri siitä puhun. Käynnistäkää moottorit kaikki ja menoksi. Voi mies, näistä unelmat on tehty. En voi sanoa samaa omistani. Aivan liian suolaisia. Mistä sinä valitat? Ai, ymmärrän. Haluat vain jotain hieman makeampaa. Ei. Kohta minä hermostun. Missä karkkini on? Mahtavaa. Lopeta valittaminen, senkin pikkuvauva. Tee toive ja se toteutuu. Juuri noin. Ben, kiitos. Olet minun karkkisankari, kyllä. Haluaisitko ehkä oman ranskan perunaputouksen? Se on kuin lukisit ajatuksiani, Jess. Täydellistä. Nyt kaikki voivat mennä kotiin onnellisina. Vau, mihin me sitten päädyimme? Oikea ruoka vastaan suklaaruoka. Sain vesimelonin. Minulla on myös vesimeloni. Yksi niistä on suklainen. Minulla on idea. Leikkaan vain vesimelonini. Vau! Sain oikean. Täydellistä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Herkullista. No, en tarvitse loppuja. Hei, ole varovainen. Vesimeloni on niin makeaa ja mehukasta. En voi lopettaa sen syömistä. Olen valmis. Mitä siellä on? Vau! Anje, lopeta! Voi ei, ole varovainen. Siemeniä on joka puolella.
Voi, lopeta Annia! En voi hallita sitä. Anteeksi. Voi ei, ne ovat loppumassa. Voi, sinä löit vesimelonini läpi. Katso, minulla on M&M-karkkeja sisällä. Se on kiva. Hei, kädet ylös. Se on minun vesimelonini. Älä ole ahne. Ei. Ei voi olla totta. Missä se on? Ei voi olla totta. Tytöt heittivät vesimelonin niin korkealle. Kyllä, se onnistui kiertämään maapallon 100 kertaa. Ei voi olla totta. Vesimelonini hajosi. Karkit ovat kaikkialla, mutta syön ne silti. Nam! Pysähdy! Hei, Anni, sinä olit ensimmäinen viime kerralla. Oh, KFC, kananpoika! Siistiä! Joo, haluan kokeilla sitä myös. Tuoksuu mahtavalta. Aloitetaan tästä. Rakastan sitä. Odota, se on suklainen. Ei, ole varovainen. Lopeta tavaroiden heittäminen ihmisiin. No, aion kokeilla sitä nyt. Ja minä kostan ja heitän sen ystävääni. Oh, ei osunut minuun. Kuinka herkullista. Hei, oletko hullu? Olen pahoillani. Ei, en anna anteeksi niin helposti. Julistan hyökkäyksen KFC:n kanankoivilla. Siitä saa. Hei, mitä sinä teet? Minäkin osaan tehdä sen. Hyväksyn haasteesi. Ota kiinni. Olet häviäjä, Chris. Hei, kuka täällä on häviäjä? Voi, minun ämpärini. Ei, se meni rikki. Odota, se ei ole paperista tehty. Se on suklaaämpäri. Mitä siellä on? Katsotaanpa. Vau! Voi ei, minulla on dynamiittia. Me räjähdämme. Apua! Ratkaise tämä ongelma. Odota hetki, se ei toimi. Ehkä minulla on suklaata. Voi kyllä, minulla on ehdottomasti suklaadynamiittia. Se on todella hyvää. Odota hetki. Se on niin valtava. Ja ajastin on myös suklaata. Odota, kuuletko tuon? Mistä se tulee? Voi ei. Jos sinulla on suklaaversio, minulla on ehdottomasti oikea. Ei. Mitä me teemme, Chris? Voi, me räjähdämme varmasti, kaveri. Minulla on idea. Katso. Joo, ei se auta myöskään, vai mitä? Ehkä se on hyvä idea, vai mitä? Voi ei, unohdin. Anna minun yrittää leikata johdot saksilla. Onnistun varmasti. Se on hieno idea. Ai, ehkä tämä. Voi ei, poltin kaiken, odota! Joo, se oli huono idea. Se räjähti suoraan tuolini alla ja lensin taivaalle. Tosi siistiä. Ei olekaan siistiä. Minä putoan. Voi Chris, olet nopea. Oli niin paljon lintuja, mutta pidin siitä. Miksi täällä haisee niin pahalta? Voi ei, minulla on kakkaa ja vessapaperia. Mikä painajainen? Se on kamalaa. Vie se pois. En halua likaantua. Voi ei. No niin, nyt voimme hengittää. Olet niin hauska. Odota, minulla on sama juttu, mutta se ei haise. Se tarkoittaa, että se on suklaata. Vau! Jopa minun vessapaperini. Mahtavaa! Ehkä haluat jakaa? Ei missään nimessä. Syön sen itse. No. Pelotellaanpa pientä ystävääni. Aion teeskennellä olevani muumio. Se tulee olemaan hauskaa. Olen valmis. Siirryn ruokaani. Niin herkullista. Voi ei!
En ole Annie. Olen ilkeä muumio. Anna minulle herkyt. Hän pyörtyi, mutta se on jopa helpompaa niin. Minun vuoroni. Olen ensimmäinen. Ensiapupakkaus. Mitä minä sillä teen? En tiedä. Katsotaan. Vau, onpa paljon pillereitä ja instrumentteja. Sillä aikaa kun mietit, katsotaanpa mitä minulla on. Se on ehdottomasti suklaata. Tässä on kuumemittari. Näyttää aidolta. Se ei todellakaan ole aito. Mikä tää on? Vau. Se on niin maukasta. Mä haluan kokeilla sitä myös. Voi, se ei ole suklainen. Sinulla ei todellakaan ole onnea, Chris. Minulla on jopa laastareita. Vau, ja ne ovat syötäviä. Ihanko totta? Entä minä? Voi, se ei ole suklainen. Vau. Stetoskooppi. Oi niin herkullista. Mahtavaa. Vau. Sinä todella söit koko jutun. Tietysti tein. Siirrytään itse koteloon. Nam. Oi nam. Mitä? Se on niin hyvää. En ole koskaan syönyt näin paljon suklaata aiemmin. Voi, vatsaani sattuu. Se on ehdottomasti ystävällinen määrä suklaata, mutta minulla on pillereitä. Se on myös suklainen. Oi voi, mitä tapahtuu? Voi luoja, minulla on karkkia ympäri kehoani. Voi, mitä minun pitäisi tehdä? Älä huoli, minulla on loistava idea. Olen nyt lääkäri. Tarkistan lämpötilasi, kuuntelen sinua. Joo, ei näytä kovin hyvältä. Katsotaanpa. Minulla on kaikki. Tarvitset pillerin, mutta tällä kertaa oikean. Ja nyt jatketaan. Erityistä voidetta karkillesi ja laastari. Juuri näin. No niin. Voitko jo paremmin? Olet nyt terve. Hienoa. Voi, en malta odottaa, kuka on ensimmäinen. Ja se olen minä. Vau, minulla on rullia, suklaisia. Ja minulla on oikeita rullia. Ne ovat myös maukkaita. Kokeillaanpa. Käytän syömäpuikkojani, kastan niitä soijakastikkeeseen. Herkullista. Sain idean, heitän ne ilmaan ja nappaan suuhuni. Se on niin hauskaa. Näitkö sen? Pidin siitä. No, se oli mahtavaa, mutta nyt on minun vuoroni. En ole koskaan ennen kokeillut suklaarullia. Vau, ne ovat todella maukkaita. Kiva, odota. Minulla on jopa suklaatikkuja. Syön kaiken. Ihanko totta? Voi, syön nekin. Voi. Ne ovat puuta. Nyt haluan kokeilla rulliani kastikkeen kanssa. Minulla on suklaarulla. Kiva! Juon loput. Suklaakastikke on erittäin maukasta. Vau! Ja pakkaus on myös syötävä. Voi luoja! Minulla on jopa suklaa-wasabi. Se näyttää nutellalta. Mitä jos lauta on myös suklaata? Se todellakin on. Olen järkyttynyt. Kokeilen sitä myös. Minulla on wasabia. Voi ei! Wasabi on todella tulista. Tule, kyllä. Minä olen ensimmäinen. Jippii! Oikeita hodareita. Sinun kannattaa kokeilla sitä pian. Okei. Ai, ketsuppia! Voi ei! Se on nyt suoraan kasvoillani. Kiitos lautasliinasta, Enni. Olen nyt puhdas ja voimme jatkaa. Puristan ketsuppia. Hienoa! Kokeilen sitä.
Vau! Kaikki on niin hyvää. Maailman paras ruoka! Voi, se on niin herkullista. Lempihodarit, aion syödä teidät kaikki nyt, enkä jaa kenenkään kanssa. Olen itse hirveän nälkäinen. Voi luoja. Niin, herkullista. Annie, sinun vuorosi. Kyllä, olet oikeassa. Minulla on suklaahodareita. En ole koskaan syönyt suklaahodareita ennen, ja tässä on minun suklaakastikkeeni. Otetaan haukkaus. Tämä on herkullista. Haluan syödä toisen. Kaadetaan vähän suklaakastiketta päälle. Otetaan taas haukkaus. Herkullista. Katso, mitä osaan tehdä. Siistiä vai mitä? Mitä? Nielaisitko sen kokonaan? Näytät todella hauskalta, Annie. Mennään katsomaan. Voinko mennä ensin? Voi, se on kaktus. Se on niin piikikäs. En halua syödä sitä ollenkaan. Juutalainen, se on outoa. Ensimmäinen. Okei, se on pelottavaa. Se ei pistää lainkaan. Se on hienoa. Oi, se on selvää. Se ei ole oikea, mutta se on suklaakaktus. Siksi se ei ole piikikäs. Ja se on niin herkullista. Kyllä, hienoa. Haluan kokeilla sitä myös. Kaktukseni ei ole lainkaan tehty suklaasta. Se on oikea. Jane, olet epäonninen. Oi, se sattuu. Vau, olen Nero. Nyt voin syödä kaktusta. Mutta kummalta puolelta? Minulla on ajatus. Ole varovainen. Kia. Tiedäthän, että voi. Kuinka lähellä? Hei! Ruokaa! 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 Nyt on paljon kätevämpää syödä kaktusta. On vain harmi, ettei se maistu paremmalta. Kia. Voi Jane parka. Onneksi minun kaktukseni on... Se on suklaata! Olen niin onnekas! Voi, minusta tuntuu, että maan sijasta on suklaamurua. Voin syödä maata myös. Siistiä. Se on niin herkullista. Ehkä minulla on täällä myös suklaahippuja. Okei, kokeillaan. Hyväksi, se on oikeaa maata. Kamalaa. Ehkä minun pitäisi kokeilla ruukkua myös. Ehkä se on myös syötävää. Voi kyllä. Siistiä. Se on vaahtokarkkia. Nam. Mitä? Phoebe syö ruukkua? Ai niin. Se on syötävää. Ehkä omani on myös syötävää? Hyvää yötä. Ai! Hampaani! Se on aito. Kukkiva. Voi sepä harmi. Avaa! Mitä? Oi herkkuja, se on tulista pippuria. Voi hyvänen aika. -2. Minä en ole ensimmäinen. Ei, Kysytäänpä meidän Janea, tulehan. Toivon todella, että sinulla on oikea paprika ja No, minulla kokeillaan. on suklaa. Hurraa! Suklaa voitti! Jee! Se on herkullista! Nam! Se on siistiä. Joo, oot Se onnekas. on siistiä. Se tarkoittaa, että minulla on oikea. Voi ei, minun on niin herkullinen. Rakastan sitä. Olen valmis. Sinun vuorosi. Tule, Phoebe. En halua. Sinun täytyy. Tule. Aloitetaan. Hyvä on. Oi, se on niin pelottavaa. Voi? Se näyttää mitättömältä, mutta pelkään sitä. Oi, miksi pelkäsin? Tää on aika hyvä. Miksi pelkäsin? Oi, anteeksi, Jane. Olen valmis. Oi ei, suuni palaa. En pidä tästä. Valva minun hiukseni, no?
Onko se tulista? Se tarkoittaa, että meidän pitää tuplata mausteisuus. Voi ei. Juohan se auttaa. Kiitos. Voi ei. Tämäkin on tulista. Miksi teit tämän? Hei kulta. Hyvää elämää. Okei. Ei lopeta, ole kiltti. Pelataan kivi, paperi, sakset. No, minä voitin kuitenkin. Rakastan mansikoita. Suorassa. Ai, lopeta. Haista, Trigonar! Aiot vain nuolla sormiasi? Se on niin kaunista. Anna minun kokeilla. Kiitos. Herkullista. Se on suklaata. Se on niin hyvää. Vau, minulla on myös mansikkaa. Haluatko nähdä tempun? Katso. Oho, ei onnistunut. Se oli vitsi. Mahtavaa. Onko se oikea? Mansikkani, voi, se on niin hyvä. Hyvä. Minun täytyy itse asiassa Puhdista soittaa. se vähän. Okei, en tarvitse sitä. Enkä tarvitse tätä myöskään. Hei, lopeta! Se riittää, kulta! Ups, anteeksi. Mulla on Sain idean. Minun täytyy tehdä mansikoita smoothie maidon kanssa. Se on todella Ja maukasta. terveellistä. Minä ihan kuolaan. Hei, nyt tarvitsen maitoa ja paljon. Sekoita se. Laitan sen päälle. Hei! Tekijä. Kiitos kaikesta. Ähän lasiin. Cocktail tähän kauniiseen lasiin. Minun täytyy... Ja tietenkin se on lisää niin herkullista. Niin, heitto. Menin illalliseen. Juo sitä ikuisesti. Onko tämä maista? James, et ole kutsuttu kyseiseen tapahtumaan. Hyvä on. Tästä saat, ystäväni. Hei, Phoebe, ota se. Ei. Kun hän ei katso, voin juoda hänen pirtelönsä. Se on niin herkullista. Nam! Mitä? Mitä sinä olet tehnyt, Jane? Ja nyt minulla on vielä enemmän makeisia syötäväksi. Hienoja temppuja. Joo, minä osaan tehdä niitä. Näetkö? Hienoa. Mä haluan todella kokeilla Kiitos, tätä. mansikka. Okei, anna mun yrittää uudelleen. Missä mansikka on? Mitä tapahtuu? B. Hyvä on. Katsotaanpa, miten syöt mansikan tabaskokastikkeen kanssa. Ai että! Siitä tulee näytös. Ymmärretty. Saitko? Voi luoja. Herkullista. Mikä tuo on? Ei. Haha. Totta kai, kulta. Minun täytyy auttaa häntä. Ole hyvä. Voi kiitos, Jane. Haha. Kiitos. Voi, se on okei. Sitähän ystävät tekevät. Voinko aloittaa? Wow, onko tuo... Pidä kiinni. Hei. Voi ei! Kultani ei kiillä. Se näyttää epäilyttävältä. Onko se tehty suklaasta? On! Se tuoksuu suklaalta. Nam! Annahan kun maistan. Mahtavaa! Voi, minä haluan sitä nyt myös. Okei, kokeilenpa omaani. Au hampaani. Herkullista. Jack! Niin hyvää. Nam. Kiitos. Voisitko jakaa kanssani? Hei, Jane, ole kiltti. Ei. voi harmi. Hyvä on. Oh, nam. Jane, hampaasi ovat keltaisia kullasta. Kiitos kun kerroit minulle. Onko se kultaa?
Nami! Mitä minun pitäisi tehdä tämän baarin kanssa? Se on tietysti komea, mutta tiedän! He? Hai? Ei. Etsitkö kultaa? Kuulitko minua? Ei. Hei. Odota hetki. Tässä on tilauksesi. Kiitos! Jee! Okei, katsotaanpa. Mikä kaunotar? Lepää rauhassa Nyt minulla on myös kultaharkkoja suklaasta. Mitä tehdään? Mahtavaa. Oi, olen innoissani. En voi lopettaa syömistä. Hienoa. Nam nam. Mitä? Olen jo syönyt kaiken. Älä ole surullinen. Jaan kanssasi. Vau, kiitos. Pidetään juhlat. Tule. Oi. Kiitos. Miltä se haisee? Tiedä, ei ole minun juttuni. Mitä tapahtui? Tuleeko tämä haju Joo! Voi ei! Se on mätä kala. Onko minun todella pakko syödä se? Yäk! Pidänkö siitä todella? Entä sinä? Joo. Entä sinä? Okei. No, Joten, mikä se on? Mutta se ei haise Tuoksuu aika hyvältä. Hyvä. Luulen, että se on suklaata. Olen innoissani. Oi Nam, anna minun maistaa kalasi, ole kiltti. No niin, hyvä on. Olet poissa. Kyllä. Siitä ole hyvä. Haha, vedätin sinua. Sinulla on oma kala. Tule, syö se. Voi, miksi muistutit minua? Vaikka se haisee niin paljon, ettei sitä voi unohtaa. Mikä sotkau? Se ei ole ollenkaan maukasta. En halua syödä sitä. En suostu. Sinun on pakko. Tule nyt. Hyvä on. Haaste on haaste. Minun on tehtävä se ja olen valmis. Mitä? Vau, tää ei ollut kovin hyvää. Ei, voi luoja. Sinä. Kauheaa. Äin, ole varovainen! Anteeksi. Hyvä on. Aion syödä traumani. Ulkonäön sekunnissa, vain että Jessicalla on enemmän hiuksia kuin Kira muisti. Ja sillä välin aika kuluu. Hei, mutta jos se näyttää hyvältä, se on sen arvoista, eikö niin? Kukaan ei pidä kiirettä täällä. Näyttää siltä, että Jessica ei ollut valmis pysymään hereillä, kun hänen ystävänsä auttaa häntä. Ja tämä antaa Kiralle täydellisen tilaisuuden pieneen kepposeen. Viimeistellen viimeiset silaukset tuo. Mikä tämä outo haju on? Voi ei, hiukseni palavat, hiukseni. Tule heti takaisin tänne. Hei, niistä tuli todella hyvät. Rachel yrittää kostaa Benille hänen viimeisimmän sotkunsa jälkeen ja on päättänyt lavastaa hänet naisten alushousuilla. Sankarimme ei epäile mitään ja valmistautuu töihin syyllistävä takki päällään. Ben, odotin sinulta kaikkea, mutta en tätä. Ben ei voisi olla enempää hämmentynyt. Ja kaikki on hyvin hauskaa, kunnes joku loukkaantuu. Joten olkaa varovaisia tytöt, älkää menkö liian pitkälle. Zoella on paljon vapaa-aikaa ja hän on päättänyt kiusata Kiraa kauhutyylillä. Mikä valoissa on? Päällä. Pois päältä. Se on todella pelottavaa. On parempi mennä tarkistamaan. Ups. Kira paljasti tempun hyvin nopeasti. Onnea ensi kerralla, Zoe.
Avaan jääkaapin ja siellä on yllätys. Itse asiassa halusin vain Coca-Colan, enkä koskaan tule olemaan hetkellisen pilasi orja. Mutta älä mene, vaan jää siihen hymyillen, sillä rakas, siihen jäät ikuisesti. Ottakaa yksi hotdog ja tehkää varovasti viiltoja kärkeen. Tehkää pieni suorakulmio. Ja tehkää myös muutama viilto selkään. Ymmärrättekö mihin tähtäämme? No, jos kiinnitätte tekokynnen suorakulmioon, kaikki selkenee. Realistista, eikö? Tehkää hyvä viilto ja peittäkää se ketsupilla. Tämä pila tarvitsee täydellisen hetken, kun se on täysin odottamaton yhtäkkiä kuin salama. Uskokaa minua, kaikki kaatuvat maahan. Jos ärsyynnytte siitä, että hän nukahti elokuvaa katsoessanne, kostakaa. Jotain herkullista ja tahmeaa on se, mitä tarvitsemme. Levittäkää se mahdollisimman nopeasti ja hiljaa hänen kädelleen. Setti on valmis esitystä varten. Et saanut litistettyä sitä ärsyttävää hyttystä niin kuin toivoit, mutta mitä tarkalleen ottaen litistit? Odota, mikä tuo juttu on kasvoillasi. Oletko hämmentynyt? Uskon sen. Lahjojen vaihtaminen on vanha ja kunnioitettu perinne. Mike on innoissaan ja nyt on hänen vuoronsa antaa lahja. Kaikki ovat iloisia ja tyytyväisiä. Vain että Kira ei ymmärtänyt, että Mike valitsi tarkoituksella harhaanjohtavan laatikon ja tämä sekoittaa tulevat tapahtumat. Voi ei. Hän näyttää vihaisemmalta kuin märkä kissa. Varo, jotkut kepposet voivat aiheuttaa niin sanotun takaiskun. Yäk! Pieni vinkki, kun haluatte kovasti smoothieta, mutta joku ei ole jakelutuulella. Poistukaa huoneesta ja kutsukaa häntä. Hauhunko Chelsean kanssa? Hukkatoimitus, odotan oven ulkopuolella. 101 ruusua, kiirehdi, se on raskas. Ja kun kenttä on vapaa, voitte vaatia palkintonne parhaasta puhelinesityksestä. Se maistuu voitolta, mutta kun teko on tehty, olisi viisasta kadota. Uhrinne ei ole pitkään petettynä ja saattaa jopa rankaista sinua rikollisesta suunnitelmastasi. Kannattaako se, Ben? Minusta vaikuttaa siltä. Hei, väsyneet silmät, etkö nukkunut tarpeeksi viime yönä? Näyttää siltä, että Rachel juhli koko yön nukkumisen sijaan. Tai olitko tietokoneella koko ajan? Joka tapauksessa Rachel on unohtanut, että töissä ei nukuta. Ensinnäkin, älä tee sitä. Toiseksi, jos teet, älä jää kiinni. Jos kollega löytää sinut torppumasta, hän tuntee oikeudekseen jättää sinulle pienen yllätyksen heräämistä varten. Pieni muutos tietokoneeseen pitää Rachelin hereillä myös tänä yönä, kun koko toimisto jatkaa nauramista tuntikausia. Mikään paikka ei ole turvassa, kun pila on ilmassa. Ei edes nukkuminen omassa sängyssäsi pelasta sinua, jos kämppäkaverisi on päättänyt tehdä aamusta mielenkiintoisemman. Käytämme punaista maalia pilamme epämukavimmassa paikassa. Maalatkaa kylpyhuone punaiseksi ja lisätkää sitten punaista elintarvikeväriä hammastahnaan. Kirsikkana kakun päällä on tämä kaunis hymy, joka tervehtii Rachelia, kun hän yrittää poistaa kaiken maalin ja väriaineen, joilla hän on sotkeutunut. Minulla on täydellinen suunnitelma.
Tehty 30, tehkää 31. Laittakaa sinistä maalia ovenkahvaan tai ehkä jopa kaikkiin talon kuppeihin, minne vain tunnette inspiraatiota. Kaikki mitä jää tehtäväksi on odottaa, että uhrimme nousee ja seurata häntä aamurutiinissaan naurahdellen koko ajan. Ensimmäinen ansa oli menestys. Hän herää vasta nyt eikä aavistakaan mihin on ryhtymässä. Ja putoaa myös ansaan numero 2. Vau, ällöttävää. Onneksi Rachel osaa arvostaa hyvää pilaa ja suhtautuu hyvällä mielellä myös viimeisiin yllätyksiin. Hyvä pila ja hyvä asenne. Kulta, tuotko minulle toisen Coca-Colan? Unohdit avata sen ja pillikin olisi hyvä. Kiitos, että pidät minusta huolta. Ota minulle jotain syötävää. Olen pelin keskellä, en voi keskittyä mihinkään muuhun edes sekunniksi. Syötä minut, okei, menimme liian pitkälle. Syö tämä, rakkaani. Varo mitä toivot. Halusit syötävää ja Jesse antoi sinulle syötävää, mutta en usko, että hän pyytää enää mitään muuta.